Moikka! Tänään mä ajattelin mennä etsimään herkkutatteja. Herkkutatit aloittaa yleensä satokauden sienestyksessä ja yleensä ne ilmestyy siinä heinäkuun puolenvälin jälkeen ja satokausi saattaa kestää ehkä tonne lokakuun loppuun. Sienestystä varten tarvitaan tietysti sienikori. Muovipussiin sieniä ei kerätä ikinä. Ne menee tosi helposti pahaksi. Muovipussissa sienet alkaa pilaantua välittömästi. Minkälainen kori sitten on hyvä? Se on tietysti makuasia. Mielellään sellainen laakee, niin että sienet ei painu. Tässä korissa on se hyvä, että tänne ei mene roskia, mutta tää on itse asiassa aika painava. Tää on tietysti tosi kaunis, tulee ihanalle mielelle, kun on sienessä. Tää on ehkä mun suosikkikori sen takia, koska se on aika kevyt. Ja sienikorissa olisi hyvä olla jotain lokeroita. No koska tässä ei oo, niin mä sitten otan jotain astioita, millä mä voin lajitella nyt ainakin 3 eri sienilaatua. Sitten tarvitaan sieniveitsi. Siinä nyt tärkeintä on, että se on terävä ja että siinä on päässä toi suti. No minkälaisessa metsässä ne herkkutatit sitten kasvaa? Tavallinen herkkutatti on kuusen juurisieni, joten tämmönen nuorehko kuusismetsä on ihan paras tavalliselle herkkutatille. Männyn herkkutatti kasvaa sitten tietenkin männikössä ja tammen herkkutatteja löytyy Lounais-Suomen tammi- ja pyökkimetsistä. Eli ei muuta kuin etsimään. No mikäs meillä täällä on? Taitaa olla ensimmäinen herkkutattipa hyvinkin. Täällä näyttäisi olevan oikein komea pariskunta. Muistakaa, sieni otetaan aina maasta kokonaisena. Näin. Tatit siivotaan alustavasti metsässä ja sitten vähän tarkemmin kotona. Mutta jos tatti näyttää tältä, siinä on riesa ja se ei ole syötävä. Eli mistä sitten tunnistan herkkutatin? Herkkutatilla on lakin alla pillit. Tateilla ei ole helttoja, niin kuin esimerkiksi tässä koivuhapero näyttää mallia, minkä näköiset on heltat. Tatti ei siis ole helttasieni, vaan tatilla on pillit, jotka tällä ihan nuorena on ihan valkoiset. Seuraavana päivänä ne on jo kellertävät ja sitten lopulta ne muuttuu vihreäksi. Ja herkkutatin jalassa, mä en tiedä kuinka hyvin tässä kuvassa näkyy, mutta siinä on tämmöinen valkoinen verkkokuvio, joka erottaa sen hyvin sappitatista, joka tulee tässä. Sappitatilla taas on musta verkkokuvio jalassa. Ja sappitatin pillit pikkuhiljaa, ne on aluksi valkoiset, mutta sitten ne muuttuu vaaleanpunaiseksi. Ja herkkutatilla taas menee vihreän suuntaan. No mihinkähän muihin herkkutattia oikeastaan ei voi sekoittaa, mutta mä nyt näytän tässä mallikappaleeksi joka tapauksessa. Tässä on punikkitatti. Eli punikkitateilla on tällaista nukkaa jalassa, niillä ei ole verkkokuvioita. Tässä on vielä lehmäntatti, joka sitten taas voidaan sekoittaa punikkitattiin. Ja sitten tässä on esimerkiksi voitatti. Voitatilla on jopa rengas tuossa jalassa. No niin, ja tässä mulla on siis malliesimerkki tavallisesta herkkutatista. Mikäs se tämä kaveri sitten on viereen? Tää on nyt se männyn herkkutatti ja tää on tavallinen herkkutatti. Eli värityksestä näkyy. Tää on paljon punaruskeampi. Tän jalka on tommonen aika ruskea, mutta kyllä siinäkin pitäisi näkyä se heikko valkoinen verkkokuvio. Molemmat 3 tähden herkullisia ruokasieniä. Sitten ei muuta kuin nauttimaan hyvistä sieniruuista.